Tässä videossa me otetaan tämmönen minitin pakkaus. Kuva. Joku tarrakuvahomma. 2 Grof Sinit boosteria. Lähdetään aukoon. Ai niin, tämä on Swirl and Seal set, eli tämä pitää ottaa takaa tänne. Siinä. Sitten pitää tehdä näin. Eikö, 4 korttia takaa, eikä mikä takaa kuuli. Joo, 4. Tuli energia. Myyttinä. Rescue Carrier. Lyron. Friends in Sign. No. Skyter, Pokeball, Yangas, Serubi, Execute. Joo! Tää on ihan sikajana. Tämmönen holo energiakortti. Ja Nolmi, Rax. Ja se lähtee nyt tuohonkin. Koodi. Ykkakoneet. Tonne noin. En muistanut meikä tähän sama. Gloom, Great Ball, Graveler, Emolga, Lungmis, Satot, Jamma, Vanguard, Lanatone ja tämän päivän viimeinen veto. On tässä holoa. Normaali. No pikku riikappi nopea loppuun. Saatiin tänään tuli energiakortti hollena ja mitä mut ei saa. Siis minitinit. Mulla on viime minitinistä mä muistan myöskään alkaa pullia. Tai ehkä yhden hollan, niin tästäkin. Joo, eli minitinit älkää ostaa.